Tervehdys taas. Tänään olisi tarkoitus tehdä itse makkarata. Eli tämmöistä grillimakkaran tyyppistä tuoremakkaraa olisi tarkoitus tehdä. Ja savustetaan se sitten kypsäksi vielä tuossa lopuksi ja katsellaan, että minkä makuusta siitä tuli. Eli aloitellaanpas nyt sillä, että ruvetaan ensiksi pilikkomaan tuota lihaa ja maustetaan se. Ja sen jälkeen se laitetaan pakkaseen puoleksi tunniksi ennen tuota jauhamista. 20% naudanlihaa siinä seassa ja sitten tuommoista läskistä kasleria ja kylykeä sitten possuna loput. Tähän sitten semmoinen mausteseos tehdään mukaan. Eli minä maustan nuo palaset sen jälkeen, kun on leikellyt ennen jauhamista. Tämä voi tietysti tehdä eri vaiheessakin, mutta minä kokeilen nyt tällä tavalla. Tämä on sitten varmaan vähän sähäilystä, kun edellisestä kerrasta on kulunut aikaa, kun on makkaraa tehnyt. Siitä on vuosia, niin jotta aina unohtuu ja ei kaikkea muista ja näin poispäin. Mutta katsotaan, minkälaista tästä suohaa aikaiseksi. Hauskaa tämä joka tapauksessa on. Eli tässä maustehässäkässä käytän tämmöistä nitriittisuolaa, eli se mitä Suomesta saapii ja EU:sta saapii, niin on 0,6% nitriittisuolaa. Sen takia tässä käytetään tätä nitriittisuolaa, että tuossa reseptissä, mitä minä seurailen, niin se on se suola, mitä siinä on käytetty. Niin tehdään samankaltaista, että tulee lopputulos semmoiseksi, niin kuin se oli tarkoitettu. Nämä maustejutut on vähän tämmöisiä omia juttuja sitten, että laittelin niin siinä suhteessa vähän omaa makua. Eli mulla tuossa on tosiaankin siinä tullut valkosipulia ja sipulia, pikkusen paprikaa, mustapippuria ja pikkusen siinä on tämmöinen juustokumina ja korianteriseos myöskin. Mutta tuossa näkyy vieressä ne tiiot, että mitä siinä tarkalleen on. Ja tämä makkarasatsi nyt on hyvin pikkuinen, minä tien kilon verran tätä vaan, kun ei mulla nyt hirveästi ole tässä makkaran tarvetta tällä hetkellä. Kokeilen sitten ottaa toista makkaraa myöhemmin lisseen. Eli makkaran kuorina mulla on tämmöistä sian suolta. 32-34 milliä on tämä halakasia tässä. Ja ei tässä sen kummempata. Pistetään vetteen se uimaan, annetaan se olla vedessä, putsataan vähän se ja annetaan olla vedessä semmoinen puolisen tuntia, niin se tullaa hyväksi siinä. Tämä on suolaan säilytty, että sitä joutuu vähän huuhtelemaan tuossa. Mutta aloitetaanpa tätä ja katsotaan, minkälaista tämä on tämä tavara. Ja tätä suoltahan saapi verkkokaupoista toki hankittua ja sitten myöskin ihan paikalliselta lihakauppialta. Että kummastakin löytyy ihan hyvä. Tämä nyt osattuu olemaan tuosta verkkokaupan kautta tilattua, kun sitä tilasin kaikkea muutakin sieltä, niin tuli samalla kertaa sitten. Laittelen linkin tuohon kuvaukseen, mistä näitä saapi, jos haluaa itse tilata tai vastaavat. Eli aukastaan tämä ja ruvetaan kahtelemaan. Siellä on valmiit tämmöiset liuskat kummassakin piessä. Tämä on suolaan säilytty, että tämä pitää vaan nyt sitten laitella vetteen lillumaan. Saadaan tuo suola pois. Annetaanpa sen siinä lillua, niin putsataan sitä sitten vähän. Eli kun tuo nyt on jäähdytetty, tuo jauheliha tai jauhettu liha, niin laitetaan se tehosekottimeen ja laitetaan 1,2 desiä vettä siihen sekkaan, että saadaan siihen vähän nestettä. Ja sitten vaivataan niin pitkään, että se on tarttuvaa, että se kun laitetaan kätteen, niin se tarttuu kunnolla kiinni. Eli tehosekottimessa käytän tämmöistä, mikähän tämä nyt on, kaspatulla tai joku tämmöinen, millä nyt pystyy sekoittelemaan. Eli ei sillä millä tehdään leipää, vaan tuommoinen. Laitetaan taikina tuonne ja vettä perään ja ruvetaan kahtelemaan, mitä tästä syntyy. Ja tosiaan niin levitellään tuo vesi siihen sekkaan. Annetaan vähän tämä voi tehdä myöskin käsiin tämän vaiheen, mutta kannattaa olla varovainen tämän koneen kanssa, että ei liian nopeasti vaivaa, koska se voi mennä ylivaivatuksi helposti. Otetaan välillä tästä
poistuu, että se onhan se varmasti joka paikasta levi. Nyt tämä rupeaa olemaan tämmöistä tarttuu kättä. Ihan pikkusen aikaa pyörii ja sitten tämä on valmis. No niin, nyt se näyttää semmoista. Ja sitten pitäisi tuota tämä suolenpätkä saada tähän myllyn pielle. Katsotaan miten tämä lähtee. Todennäköisesti. Ja koska tätä taikinaa on niin vähän, niin me tarvitaan tätä ehkä vain pari metriä, niin en mä ihan kaikkea tätä edes laita, mutta katsotaan, että saadaan ensiksi alakuun tämä homma. Taitetaan tuo tuonne putkeen nyt. Lähtis tästä vetämään tuon päälle sitä sitten. Semmonen pari metriä tätä suolta tässä nyt, niin tehdään siihen solmupiehän. Ja ruvetaan sitten kokeilemaan, miten se makkara laittaminen tuonne onnistuu. Tai tuon massan laittaminen. Nyt tähän tuli reikä, niin pitää vähän ottaa tuota väliä. Sitten otetaan se tuosta sitten uudestaan. Otetaan siitä uusi makkara. No niin. Siitäpä sitten tuli se semmonen makkara. Ottaa se tuo pie tuosta. Pitää meidän tuo keskiosa, mikä meni rikki tuosta, niin korjata kanssa. Eli niin kuin kuvasta näkyy, niin vähän säheltämiseksi tuo meni. Mutta tuon verran siitä nyt tullaan makkarata. Eli oppitunti numero 2. Ei liian täyteen tuo makkara. Tämä homma vaatii näköjään tällä vehkellä jonkun kaveriksi tuohon, niin sitten se onnistuu paremmin. Ja nyt niitä annetaan tosiaan olla tässä huoneen lämmössä puolisen tuntia. Ja sitten laitetaan tuonne Pepperi Smokefire grilliin, se pelletti grilliin, niin Smoke Boosti toiminnalla savustumaan silleen, että saadaan 69 astetta tuo sisälämpötila. Sittenpä ne on valmiita jatkokäsittelyä varten, eli syömistä. Nyt on tunti mennyt tässä. Makkaran väri rupeaa muuttumaan. Katsotaan taas mikä on lämpötila. 57 on tuommoisessa. 59. Eli se saa semmoisen 15 minuuttia ehkä vielä olla siinä. Eli ei ollut ihan vielä. 63-64 astetta oli lämpöt. Jatketaan vielä vähän aikaa. Eli nyt olisi makkarat valmiita. Mittasin 69 lämpötila ja siltä ne näyttää. Nyt tämä pitää jäähdyttää ja laittaa jääkaappiin sitten. Ja sittenpä ne on valmiita syötäväksi. Nyt nuo makkarat olisi tosiaankin savusteltu tuossa. Kesti semmoisen vajaa pari tuntia tuo savustelu, kun se oli miedossa lämmössä. Ja sen jälkeen laitoin nuo tosiaan vakuumipakkaukseen. Ja nuo vakuumit on nyt ollut lillumassa tuommoisessa kylmässä hautteessa, eli kylmässä vesiämpärissä vähän aikaa. Että suohan mahdollisimman nopeasti jäähytettyä ne kylmäksi. Ja sitten voi laittaa jääkaappiin tekkeytymään. Minä laitan jääkaapissa muutaman päivän säilyttelen noita ja osaan pistän pakastimeen. Niin siitäpä noita sitten riittää toisenkin kertaan. Mutta nyt pitäisi maistamaan tämä makkaraa. Minä tuossa yhden makkaraa vielä paistelin tuossa paistinpannulla niin lämpimäksi asti sitten. Niin pitäisi testoamaan, millekä se maistuu. Ja otetaan tästä palaan, niin siitähän tuo selviää. Pikkusen sinappia kyytipojaksi, niin aina paremmalta maistuu makkara.
savun maku tuli hyvää tähän. Ehkä pikkusen enemmän olisi pitänyt läskiä laittaa. Tuo oli vähän tuommoinen lihaa tuommoista, ei niin hirveän rasvasta. Ja siinä oli aika vähäisenä kyleessäkin sitä rasvoa. Että ihan silavata olisi pitänyt laittaa, mutta sitä nyt ei valitettavasti tuossa kaapassa olluna, niin piti tämmöisen kylykin version tyytyä. Joutuu tätä makkarantekkoa harjoittelemaan. No ei mitään kaanokaisia ollut nuo minun makkarat, mutta ehkä se nyt ei ole tuo ulkonäkö niin tärkein tässä hommassa, vaan se, että oppii vähän tekemään näitä juttuja kokkeilla. Mutta kaikin puolin vaivan väärti, ainakin toistaiseksi. Pitää opetella tässä vähän paremmin tekemään näitä, niin katsotaan sitten jossain vaiheessa, kun rupeaa sujumaan tuo makkarapursottelu tuohon suolle, niin vähän helpommin, niin katsotaan miltä ne sitten näyttää, kun muutama harjoituskerta tuossa takana. Mutta tämä oli tämmöinen eka yritelmä ja tällä mennään eteenpäin. Minä jatkan tämän makkaran syömistä tässä ja myönnän seuraavan videon parissa sitten.